YouTube ja nyt tutoriaali siihen viimeosaiseen korttitemppuun. Eli annan teille hetken aikaa hakea sen pakan. No. Okei, te olette nyt hakenut sen pakan, niin teillä on tässä ihan tavallinen pakka. Oho. Oho. Okei, ja teillä on tässä ihan normaali pakka, niin kuin näette. Mutta käännättekin tämän yhden kortin täältä alhaalta toisinpäin. Sitten annatte katsoja valita ihan minkä vaan kortin, kunhan ette vaan näitä liikaa, ettei se näe tätä alimmasta korttia. Elikkä täytti vähän vaan, täytti vaikka tämän verran. Sitten ottaa ylös tästä keskeltä. Ja näytätte sitä korttia ja samalla käännätte tätä pakkaa täällä näin. Täällä vaikka pöydän alla. Sitten otatte sen tänne pakkaan. Sitten ainoa liike, mikä teillä tapahtuu täällä selän takana. No kuitenkin se on vaan pieni tällainen. Elikkä otatte sen selän taakse ja sitten otatte sen täältä. Ja selaatte sitä pakkaa ja täällä se onkin. Voila. Ja nyt voitte kokeilla sitä sieltä kotona ihan itse. Minä olin Magikvinku ja me näemme seuraavassa taikavideossa.